tässä Tämoin Shown jaksossa vieraana name droppingin hallitseva Suomen mestari. Ja häneltä palaa käämit. Taas tulee herkkua tuuban täydeltä. The Moi Show. Isäntänä pallo ja paikallaan myös möykky. Lähes suorana kaikkialta. Fasesta, Instasta ja YouTubesta. The Moi Show. Oh yeah! Se on taas The Moi Show'n aika, paikka ja balalaikka. Ja meillä on erikoisvieraana Espoo Spider-Man, name droppingin hallitseva Suomen mestari. Tervetuloa! Se on Vantaan Batman. Eli siis Helsingin Superman. Vantaan Batman. Ja mitä haluat? No, mut kuten kaikki tietää, niin meikä mandoliini, trampoliini, pendoliini ja margariini tuntee miltei kaikki, ketä nyt tuntea voi tai kannattaa tuntea. Jo asiaan. Niinpä meitsi täräyttää tiskiin nyt raskaan sarjan name-droppauksen, jonka jälkeen Suomen parhaan name-droppaajan manteli siirtynee tältä Sipoon Hulkilta meikäläisen altuun. Vantaan Batman. Se on mantteli, mutta asiaan. All right. Noniin, alkaa. Ketä meitä siellä Monacon GP:ssä Kaikkösen Jimin jahdilla olikaan? Kelänteen Peetun nostin ylös sieltä satama-altaasta ja pidautin Mika siellä Lättiselle. Että tuo kämpiltään numero 18 kuivan bossin puvun mukanaan. Sit siihen jahdin helikopterikannelle lasketu viikset hulmuten Kuusperin Pepe. Ja sen co-pilottina Keppilammen Kimmo eli Keppis. Eikä siinä vielä kaikki. Kohta kuuluu vesiskootterin pörinää ja ketkä sieltä tuli peräkanaa kuin rumalaisen Seikki ja sen hovisäätäjä, kaikkien kaveri, Miikkali Bestis Bestpakka. Todettakoon vielä, että huuhkajaveli ja kuukuningas Rami Ramminen jätettiin laiturille, kun pelkän pikkutakin katsomisesta tuli pää kipeäksi. Saatiin jutuista. Noniin, eiköhän toi riittänyt. Mites nyt suupannaan Varkauden Robin? Oliks sulla noitten pikkujulkisten lisäksi vielä jotain muitakin nimi? Hei! Kukas sä Varkauden Robin oikein luulet olevas? Mä oon se, että on musta naamia suojeluksessa! Etten sä ookaan mikä Vantaan Batman! Sä oot se koomikko Jari Jaajon henkari! Sekin on parempi kuin Ali Jahankin. Ai sat Ali! Se Suomen toisiksi isoin stand-up-koomikko heti sen Samu Stenbergin jälkeen. Oto, läpätään femmat, niin ei jää paha mieli kummallekaan. Ai niin, mut milläs mä nyt läppään, kun ei mulla ole käsiä. Tuottaja, kättäkehiin! Noin! Iso käsi Janille ja kohti seuraavaan jaksoon! Hei, kiitti sulle, moi! Kiitti sulle!